se elämä, mitä mä silloin elin, niin ei se kyllä ollut enää mitenkään ihmisarvosta elämää. Tällä videolla mä ajattelin kertoa vähän siitä, että miten mä oon itse sairastunut päihderiippuvuuteen, minkälaisia seurauksia sillä on ollut mun elämään, ja sit myös vähän siitä, että miten mä oon siitä toipunut ja minkälaiset asiat on mun mielestä ollut siinä toipumisessa tärkeitä. Mä oon itse sairastunut päihderiippuvuuteen aika nuorena, joskus 18-19-vuotiaana. Ja mun kohdalla tämä riippuvuus eteni sillä tavalla tosi nopeasti, ihan muutamassa vuodessa siihen pisteeseen, että mä olin käytännössä menettänyt sen takia ihan kaiken. Mun opiskelupaikan, parisuhteen, perheen, asunnon, no käytännössä jopa oman terveytenikin. Ennen kuin mä itse sairastuin päihderiippuvuuteen, niin mun käsitykseni päihderiippuvuudesta ja päihderiippuvaisista oli aika lailla stereotypinen. Mä ajattelin, että päihderiippuvaiset on lähinnä niitä 60 plus vanhoja miehiä, jotka makoilee tuo puiston penkeillä kuset housussa ja K-kaupan muovikassi kädessä. Mä ajattelin, että päihderiippuvuus on, jos ei ihan täysin oma valinta, niin ainakin toistuvien huonojen valintojen seurausta. Ei mulle tullut mieleenkään, että musta voisi ikinä tulla päihderiippuvaista. Mähän olin lähtöisin ihan tavallisesta keskiluokkaisesta perheestä ja meillä ei ollut kotona käytetty paljon edes alkoholia. Mun vanhemmat saattoi joskus ottaa jonkun lasillisen viiniä ruuan kanssa tai pari siideriä saunan jälkeen. Mut mä en ole esimerkiksi koskaan edes nähnyt mun vanhempia kännissä. Mä en ole myöskään nuorempana ollut mitenkään erityisen kiinnostunut päihteiden käytöstä, varsinkaan huumeista. Ja kun mä olin yläasteella ja lukiossa, niin mä muistan haaveilleeni lähinnä semmoitteista aika tavallisista asioista, niin kuin yliopistoon pääsemisestä, omasta asunnosta, ehkä perheestä jossain kohtaa. Päihteiden käyttö ei missään kohtaa kuulunut mun tulevaisuuden suunnitelmiin. Vasta myöhemmin, oikeastaan toipumisen myötä, mä oon saanut selville, että alttius sairastuu päihderiippuvuuteen voi olla osin myös perinnöllistä. Ja että meidän suvussa mä en ole mitenkään ainoa päihderiippuvuuteen sairastunut. Et itse asiassa meidän suvussa on aika paljonkin päihderiippuvuutta. Mutta niin kuin monessa muussakin perheessä, niin ei meidänkään perheessä ole siitä puhuttu. Et se on ollut semmoinen asia, mihin on varmaan liittynyt aika paljon häpeätäkin ja sen takia sitä on sitten osin ihan salailtukin. Mutta todennäköisesti sitä kautta mun alttius sairastua päihderiippuvuuteen on ehkä ollut jo lähtökohtaisesti aika vahva. Mä kokeilin ensimmäisen kerran alkoholia, kun mä olin ehkä noin 16-vuotias. Ja se tapahtui silleen, että me oltiin tyttöporukalla viettämässä viikonloppua yhden mun kaverin luona. Ja tää mun kaveri oli sitten hankkinut meille sinne muutaman pullollisen siideriä. Ja sitä siideriä ei ollut edes mitään ihan älyttömiä määriä, vaan ehkä just semmonen 2 pullollista per naama. Mut mä muistan jo siitä ensimmäisestä kerrasta sen tunteen, minkä mä sain, kun mä join sen ensimmäisen siiderin. Et sitä voisi ehkä parhaiten verrata johonkin euforian kokemukseen tai rakastumisen tunteeseen. Et se oli jotenkin todella vahva ja väkevä kokemus. Mut mä en tietenkään silloin osannut siitä mitenkään erityisemmin huolestua, vaan mä muistan vaan ajatelleeni, että tältähän alkoholin käytön varmaan kuuluukin tuntuu. Et varmaan kaikki muutkin tuntee tällä tavalla, kun ne juo. Et vasta oikeastaan jälkikäteen mä oon sitä ajatellut, että todennäköisesti se mun psyykkinen riippuvuus alkoholiin on syntynyt jo tosi varhaisessa vaiheessa. Melkeinpä niistä ensimmäisistä kerroista lähtien. Vielä lukioikäisenä siinä mun juomisessa ei olisi kuitenkaan voinut ulkoapäin katsottuna huomata mitään erikoista. Se oli sitä, että
Juotiin lähinnä viikonloppuisin, joko jonkun kaverin luona tai sitten myöhemmin baareissa. Välillä tuli otettua tietysti vähän enemmän ja välillä sitten taas vähän vähemmän. Ja oli mulla jo silloin niitä ylilyöntejäkin, mutta niin oli kaikilla muillakin. Mutta jo noina aikoina mä muistan, että se mun suhteeni siihen alkoholiin oli jollain tapaa erilainen kuin mun kavereilla. Et aika varhaisessa vaiheessa siitä juomisesta tuli itsessään tärkeämpää kuin kaikesta muusta, mitä sen ympärillä tapahtui. Mä muistan, että mä aloin usein jo alkuviikosta suunnitteleen sitä, että mitähän mä juon sitten perjantaina tai lauantaina, tai kuinka paljon mä juon, tai missä mä juon. Ja jos joskus kävikin niin, että mun kaveri soitti ja peru ne viikonlopun suunnitelmat, niin mä muistan, että musta tuntui siltä, että niin kun mun koko viikko olisi ollut käytännössä pilalla. Mulle se oli tosi iso juttu, koska mä olin jo etukäteen päättänyt, että mä saan sitten perjantaina tai lauantaina juoda. Että mä saan taas tuntea sitä hyvää oloa, mitä mä siitä alkoholista sain. Nykyään mä ajattelenkin niin, että se, että kuinka paljon joku juo tai kuinka paljon joku käyttää päihteitä, ei välttämättä vie kerro mitään siitä, että onko syntynyt riippuvuutta vai ei. Että oleellisempaa on oikeastaan se, että minkälainen suhde siihen päihteiden käyttöön muodostuu. Et esimerkiksi kuinka paljon se päihteiden käyttö pyörittää mieltä silloinkin, kun ei ole ottanut mitään. Mä kuitenkin kävin lukion loppuun ihan hyvin arvosanoin ja pääsin sitten sen jälkeen opiskelemaan yliopistoon Yhdysvaltoihin, New Yorkiin, kauppatieteitä. Ja aika pian siellä ollessa mä tapasin mun nykyisen aviomieheni, silloisen poikaystävän, ja me alettiin seurustelemaan. Ja se oli myös sitä aikaa, jolloin mun päihderiippuvuus alkoi ensimmäistä kertaa konkreettisesti näkyä mun elämässä. Mulla oli siihen aikaan semmoinen rakas harrastus kuin piirtäminen. Ja piirtäminenhän on semmoinen harrastus, että se vaatii aika hyvää keskittymiskykyä ja pitkäjänteisyyttä. Ja jossain kohtaa mä sitten huomasin, että mä en enää kerta kaikkiaan pystynytkään keskittymään siihen, mitä mä teen selvinpäin. Et mun ajatukset tuntuu olevan koko ajan jossain muualla ja ei siitä piirtämisestäkään oikein enää tullut mitään. Niinpä mä sitten yksi päivä ajattelin, että mähän voisin ottaa pienen lasillisen viskiä ennen kuin mä alan piirtämään, jotta mä pystyn vähän rentoutumaan. Ja niin mä sitten tein. Mä otin sen pienen lasillisen viskiä ja sen jälkeen se piirtäminen tuntukin taas sujuvan ihan entiseen malliin. Mutta sen jälkeen mä en sitten piirtänytkään enää vuosiin kertaakaan selvinpäin. Ton jälkeen se juominen alkoi sitten pikkuhiljaa hivuttautua osaksi myös sellaisia asioita mun elämässä, mihin alkoholin käyttö ei mun mielestäni tavallisesti terveellä ihmisellä kuulu. Et ei mun mielestä tavallisesti ihmisen tarvii ottaa lasillista viskiä tai pari siideriä, että ne voi harrastaa jotain tai että ne voi mennä tapaan kavereitaan. Mutta musta tuntuu, että mun kerta kaikkiaan tarvii. Että mä en jostain syystä pystynyt enää nauttimaan niistä asioista samalla tavalla selvinpäin kuin mitä mä olin aikaisemmin pystynyt. Ja tää on ehkä mun mielestäni yksi niistä karuimmista asioista, mitä päihderiippuvuus tekee ihmiselle. Että se vie merkityksen tunteen kaikista niistä asioista, mitkä aikaisemmin on ollut itselle tärkeitä. Oikeastaan kaikesta muusta kuin siitä riippuvuuden kohteesta. Noihin aikoihin myös mun poikaystävä alkoi ensimmäistä kertaa huomauttelemaan siitä mun juomisesta. Mä aloin yhä enemmän kuuleen sellaisia kommentteja kuin, että onks sun aina pakko juoda? Voisitko sä ottaa vähän vähemmän? Tai että mä en tykkää siitä, minkälaiseksi sä muutut, kun sä juot. Kun mä join, mulla meni yhä useammin överiksi. Mä en pystynytkään enää hallitsemaan sitä päihteiden käyttöä samalla tavalla, kuin mä olin aikaisemmin pystynyt. Vaikka mä etukäteen päätin, että tänään mä juon vaan 2, niin mä saatoinkin juoda 6. Tai jos mä päätin, että mä juon vaan 1,
niin mä huomasinkin, että mä olin juonutkin 4. Mä en kuitenkaan nähnyt, että siinä mun päihteiden käytössä olisi ollut mitään ongelmaa. Mä lähinnä kuittasin ne mun poikaystävän kommentit vaan sillä, että kyllähän alkoholin käyttö kuuluu opiskelijaelämään. Tai että kyllähän kaikki muutkin käyttää. Ehkä merkittävin käänne siinä mun päihteiden käytössä tapahtui kuitenkin sitten seuraavana kesänä, kun mä lähdin pariksi kuukaudeksi Suomeen takas kesätöihin. Mulla oli semmoinen kesätyöpaikka, että sinne oli meiltä kotoa matkaa ehkä noin 15 kilometriä, ja mä yleensä aina pyöräilin sitten sen matkan edestakaisin. Yhtenä päivänä, kun mä olin sitten pyöräilemässä taas takaisin kotiin päin, niin mulle tuli mieleen semmoinen ajatus, että mähän voisin käydä tuossa lähikaupan kautta ja hakea itselleni pari siideriä. Et mä oon ansainnut saada rentoutua nyt työpäivän jälkeen. Ja siinähän nyt ei sinänsä ole mitään erikoista, että aikuinen ihminen käy hakemassa pari siideriä itselleen työpäivän jälkeen. Mutta se, mikä siitä teki mun kohdalla erikoista, oli se, että kun mä olin käynyt hakemassa ne pari siideriä ja pyöräillyt kotiin, niin mä en ehtinyt saada edes kenkiä pois jalasta, kun mä olin jo juonut ne tyhjäksi. Että se pakottava tarve käyttää päihteitä oli jo tuossa kohtaa niin kova, että mä en jaksanut odottaa sen vertaa, että mä otan ne kengät pois jalasta. Ja jokin siinä hetkessä sai mut jo silloin tunteen, että nyt ei ole kaikki ihan kunnossa. Mä en osannut oikein sanoa, että mistä se mun tunne johtui, enkä mä ainakaan osannut ajatella, että se mitenkään liittyisi päihderiippuvuuteen. Mut joku siinä tilanteessa ja miten mä siinä toimin aiheutti mulle ihan valtavan häpeän tunteen. Ja niinpä mä sitten otin ne tyhjät pullot, mä piilotin ne mun vaatekaappiin ja vein myöhemmin salaa kenenkään huomaamatta pois. Ja sen jälkeen mä join käytännössä aina salassa ja siihen mun päihteiden käyttöön liittyi myös aina ton jälkeen häpeän tunnetta. Ja se häpeän tunne onkin mun mielestä yksi semmoinen asia, mikä erottaa usein päihderiippuvaisen tavallisesta päihteiden käyttäjästä. Että jos miettii, onko jollekulle kehittynyt päihderiippuvuutta vai ei, niin mun mielestä yksi aika hyvä mittari on, että liittyykö siihen päihteiden käyttöön häpeätä. Sellaisella ihmisellä, jolla ei ole päihderiippuvuutta, niin yleensä se päihteiden käyttö ei aiheuta mitään ainakaan merkittävää häpeän tunnetta, kun taas sitten päihderiippuvaisella siihen päihteiden käyttöön liittyy aina häpeätä. No mä sitten palasin syksyllä takaisin Jenkkeihin opiskeleen, ja oikeastaan sen syksyn aikana se mun päihteiden käyttö alkoi vaikuttaa jo mun parisuhteeseen ja opiskeluihinkin. Ne määrät, mitä mä join, alkoi kasvaa tosi suuriksi, ja mä join usein myös sellaisinakin päivinä, jolloin mä tiesin, että mun ei todellakaan olisi pitänyt juoda. Mä saatoin esimerkiksi juoda illalla itteni ihan sammuksiin, vaikka mä tiesin, että mun pitäisi olla aamulla aikaisin tentissä. Se mun juominen muuttui myös siten, että mä en enää juonutkaan vaan pelkästään sen takia, että mä saan siitä sen hyvän olon, vaan mä aloin juomaan myös siksi, että mun ei tarvis olla selvinpäin. Et jostain syystä selvinpäin ollessa mun oli alkanut oleen yhä useammin paha olla. Mua usein ahdisti ja jopa masensikin ja mun pinna oli jotenkin tosi kireällä koko ajan. Mä muistan mun poikaystävän joskus myöhemmin sanoneen, että hänestä tuntui siltä niin kuin mä en olisi ollut enää koskaan läsnä. Et mä olin kyllä fyysisesti paikalla, mutta tuntui siltä niin kuin mun ajatukset olisi koko ajan ollut jossain muualla. Ja niinhän ne olikin. Et koko ajan mä vaan mietin sitä, että milloin mä saan taas sitten seuraavan kerran juoda. Ja mitä pidemmälle se mun riippuvuus eteni, niin sitä enemmän myös mun persoonallisuus ja moraali alkoi muuttua. Mä aloin tekemään yhä enemmän semmoisia asioita, mitkä ei kuulu mun tavalliseen terveeseen arvomaailmaan. Et esimerkiksi varastaminen ja pettäminen on asioita, jotka ei ole tavallisesti mun terveen arvomaailman mukaisia. Ja
Samoin tietyllä tapaa myös huumeiden käyttö. Et mä olin jo nuorempana joskus päättänyt, että mä en ainakaan ikinä kokeilisi mitään kovia huumeita. Et mä en ainakaan ole niin tyhmä, että mä pilaisin elämäni millään aineilla. Mutta siinä kohtaa, kun se pakonomainen tarve käyttää päihteitä meni jo käytännössä kaiken muun edelle mun elämässä, niin ei sellaisilla päätöksillä ollut enää mitään väliä. Et ensin kuvioihin tuli mulla pilvenpoltto ja sitten vähän myöhemmin myös kovemmatkin huumeet. Mun poikaystävä yritti tietysti ihan kaikkea mahdollista, että mä olisin vähentänyt sitä päihteiden käyttöä. Et ensin se yritti etsiä mulle apua, koitti keksiä vaikka mitä kaikkea kivaa tekemistä, että mun ei tarvitsisi käyttää. Ja sit kun se huomasi, että se ei toiminut, niin se yritti kaikin tavoin kontrolloida sitä, kuinka paljon mä käytin. Et meillä oli esimerkiksi käytössä jossain kohtaa semmoinen seinäkalenteri, johon mun poikaystävä merkkasi niitä päiviä, jolloin mä olin ollut sen mielestä selvinpäin. Ja jos mä olin onnistunut olemaan sen laskujen mukaan 5 päivää putkeen selvinpäin, niin se osti mulle siitä palkinnoksi pullollisen viiniä. Ja toi mun mielestä jotenkin kuvaa aika hyvin sitä tilanteen epätoivoisuutta, että missä mekin elettiin. Et enhän mä tossa kohtaa enää edes pystynyt olemaan 5 päivää putkeen selvinpäin. Mut koska mä käytin ja join aina salaa, niin mä myös käytännössä valehtelin koko ajan siitä mun päihteiden käytöstä. Et jos multa kysyttiin, että olinko mä ottanut jotain, niin mun vakio vastaus oli, että en mä ole mitään ottanut. Tai jos jotain olikin pakko myöntää, niin saatoin korkeintaan sanoa, että 2 kaljaa. Vaikka todellisuudessa saatoin olla juonut jo pullollisen vodkaa. Ja vaikka kaikki muut siinä mun ympärillä näki, että se mun päihteiden käyttö oli aivan sairasta, niin mä olin edelleen sitä mieltä, että mulla ei ole päihteiden käytön kanssa mitään ongelmaa. Mun mielestä mun ongelma oli siinä, että mä olin niin ahdistunut ja masentunut, että sen takia mä käytin niin paljon päihteitä. Tai mä käytin sen takia, että mä olin yksin vieraassa maassa ja vieraassa kulttuurissa. Tai että mulla oli niin paljon stressiä opiskelujen takia, tai mä asuin vääränlaisessa asunnossa. Et tossa kohtaa mä olin valmis hyväksyyn oikeastaan minkä tahansa muun selityksen tai diagnoosin, kunhan vaan mun ei tarvinnut lopettaa sitä päihteiden käyttöä. Ja tää on mun mielestä se, mikä tekee päihderiippuvuudesta niin vaikean sairauden hoitaa. Et usein vielä siinäkin vaiheessa, kun se päihteiden käyttö on jo tosi itsetuhosta ja on saattanut jo johtaa johonkin ihan henkeä uhkaaviinkin seurauksiin, niin siltikin päihderiippuvainen itse ei välttämättä näe, että sen päihteiden käytön kanssa olisi mitään ongelmaa. Et se sairauden tunnon puuttuminen tekee sen, että sitä pikkuhiljaa sokeutuu itse sille omalle sairaudelleen. Eikä sitten sen takia myöskään osaa välttämättä haluta siihen apua. Ja tässä suhteessa päihderiippuvuutta voisi mun mielestä verrata johonkin syömishäiriöihin, niin kuin vaikka anoreksiaan. Et sellainen ihminenhän, joka sairastaa anoreksiaa, niin saattaa olla ihan hengenvaarallisesti sairas. Eikä välttämättä siltikään pysty näkemään sitä omaa tilaansa, eikä koe välttämättä tarvitsevansa apua. Ja samalla tavoin myös päihderiippuvuudessa päihderiippuvainen itse on usein se viimeinen henkilö, joka ymmärtää sairastavansa päihderiippuvuutta. Mä olin 21-vuotias, kun mun riippuvuus oli edennyt jo siihen pisteeseen, että siitä päihteiden käytöstä oli tullut ihan päivittäistä. Mä en pystynyt tekemään enää mitään tavallisiakaan asioita ilman, että mä olin ottanut jotain. Mulle tavallinen päivä saattoi olla esimerkiksi sellainen, että heti aamusta kun mä heräsin, mä juoksin kauppaan ja ostin 3 pullollista viiniä. Ensimmäisen niistä mä join yleensä jo saman tien, että mä pystyn ylipäätään lähteä yliopistolle. Päivän aikana mä join sitten sen toisen ja saatoin polttaa vaikka vielä pilveä. Ja illalla kun mä tulin kotiin, niin mä join sen 3. ja otin ehkä siihen päälle vielä jotain muutakin. Ja ne määrät oli tietysti jo sellaisia, että multa on aika usein sitä kysytty, että eikö kukaan siellä yliopistollakaan huomannut sitä mun päihteiden käyttöä. Ja
voi tietysti olla, että varmaan on osin huomattukin, mutta ei ole sitten vaan jostain syystä puututtu. Mutta toisaalta myös mun toleranssi oli jo tuossa kohtaa niin korkea, että mulle esimerkiksi 2 promille humala oli sellainen, että ei musta välttämättä huomannut, että mä olin kännissä. Se, että mä olin kännissä tai aineissa, oli mulle ihan luonnollinen, normaali olotila. Silloin mä pystyin toimimaan ja tekemään asioita jotakuinkin niin kuin muutkin ihmiset. Että tuossa kohtaa mulla alkoi olemaan jo aika paljon sellaisia opettajia ja kavereitakin, jotka ei ollut koskaan edes välttämättä nähnyt mua selvinpäin. Että ei ne välttämättä tiennyt, minkälainen mä olin silloin, kun mä en ollut ottanut mitään. Mun itteni lisäksi varmaan kaikkein eniten siitä mun päihteiden käytöstä on kärsinyt mun poikaystävä. Että kun ajattelee sitä meidänkin elämää, niin sehän oli ihan vaan yhtä kaaosta. Me elettiin käytännössä koko ajan vaan kriisistä toiseen ja kaikki tapahtui sen mun päihderiippuvuuden ehdoilla. Ja koskaan ei voinut tietää, että missä kunnossa mä oon, tai että pidänkö mä sovituista asioista kiinni, tai minkälaisen spektaakkelin mä milloinkin pistän pystyyn. Et oikeastaan samaan aikaan, kun se mun elämä alkoi pyöriin sen päihteiden käytön ympärillä, niin mun poikaystävä elämä alkoi pyöriin mun ympärillä. Ja vaikka se mun päihteiden käyttö oli koko ajan ja kaikessa meidän arjessa läsnä, niin samaan aikaan se oli myös asia, josta meillä ei saanut puhua. Et jos mun poikaystävä yritti puuttua siihen mun päihteiden käyttöön, niin mä suutuin aivan järjettömästi. Musta tuli tosi ilkeä, mä olin sanallisesti tosi väkivaltainen ja joskus ihan fyysisestikin. Mä saatoin sanoa mun poikaystävälle esimerkiksi, että kyllähän mä lopettaisin, että jos sä et vaan olis noin helvetin vaikea ihminen. Että jos sä vaan olisit vähän huomaavaisempi tai älykkäämpi tai kohtelisit mua vähän paremmin, niin ehkä mun ei tarvis käyttää. Se, että päihderiippuvainen käyttää päihteitä, ei kuitenkaan ole koskaan läheisten vika. Et aika usein päihderiippuvuuteen sairastunut on aika hyvä syyllistää läheisiä siitä omasta päihteiden käytöstään. Mutta se ei tarkoita sitä, että se olisi niiden läheisten syytä tai läheisten vastuulla, että käyttääkö päihderiippuvainen päihteitä vai ei. Ja niin kuin munkin tapauksessa, niin mun läheiset aika vähän pystyy ylipäätään vaikuttaa siihen, että kuinka paljon mä käytin tai käytinkö mä ylipäätään. Olisin totta kai myös hetki, jolloin mä oikeasti yritinkin lopettaa. Yleensä silloin, kun mä olin kunnolla mokannut jotain ja mulla oli oikein kova morkkis, niin silloin mä tein niitä lupauksia, että huomenna. Huomenna tää päihteiden käyttö loppuu. Ja ne lupaukset oli siinä mielessä ihan vilpittömiä, että mä itsekin uskoin siihen, että mä pystyn kyllä lopettamaan sen päihteiden käytön, kun mä oikein kovasti haluan. Että kun mä oikein lujasti päätän, niin huomenna tää päihteiden käyttö loppuu. Mut ei semmoista huomista koskaan tullut. Että se seuraava päivä tuli, ja se päihteiden käyttö jatkui ihan samanlaisena kuin aikaisemminkin. Että se riippuvuus oli aina sitä mun päätöstä vahvempi. Mä olin asunut suunnilleen 2 vuotta siellä Jenkeissä, kun mä sitten lähdin joululomalle takas Suomeen. Ja mun ajatukseni oli se, että mä oon Suomessa vaan sen joulun yli ja palaan sitten Jenkkeihin takaisin opiskeleen. Vaikka eihän tietenkään siitä mun opiskelusta enää tossa kohtaa ollut tullut mitään. Mutta tää oli se mun ajatus. Ja siinähän kävi tietenkin sitten niin, että heti kun mä pääsin sinne lentokentälle, niin mä kävelin suoraan lähimpään kauppaan ja hain pullollisen viinaa. Ja mä muistan vielä sen, kuinka mä istuin siellä lentokentän vessassa ja yritin juoda sitä pulloa tyhjäksi mahdollisimman nopeasti ilman, että oksennan kertaakaan. Ja ton jälkeen mulla on sitten mennyt filmipoikki ja seuraava muistikuva mulla on, kun mä herään meidän äitin luota Suomesta. Kello on ehkä jotain 2 iltapäivällä ja on jouluaatto. Mulla ei ole mitään muistikuvaa siitä, mitä viimeisen 24 tunnin aikana on tapahtunut, miten mä oon päässyt sieltä New Yorkista Suomeen tai kuka mut on hakenut lentokentältä. Mut ensimmäinen asia, mikä mulla iskee saman tien tajuntaan, on se, että
nyt ne tietää, että nyt mä oon jäänyt kiinni. Siihen asti mä olin aika hyvin onnistunut salaa mun vanhemmilta sen, että kuinka vakava se tilanne todellisuudessa oli. Et se oli ollut suht helppoa, koska me nyt asuttiin eri puolilla maapalloa, eikä pidetty yhteyttä muuta kuin lähinnä puhelimen välityksellä. Mut siinä hetkessä mä tajusin sen, että nyt ne viimeisetkin kulissit, mitä mulla oli, on kaatunut. Ja siinä menikin sitten se joulu melko viileissä tunnelmissa, ja pari päivää myöhemmin niin mun vanhemmat teki mulle semmoiseen intervention. Ne ilmoitti, että tilanne on nyt se, että mulla on tasan kaksi vaihtoehtoa. Joko mä voin mennä hoitoon ja ottaa vastuun siitä mun toipumisesta, tai sitten he ei enää suostu maksamaan sitä mun lukukausimaksua, mikä käytännössä tarkoitti sitä, että mä en olisi pystynyt enää palaamaan takaisin sinne Jenkkeihin. Et se mun lukukausimaksu oli kuitenkin sen verran kallis, että mä en olisi pystynyt sitä mitenkään itse maksaa. Niinpä mä sitten päätin mun vanhempiin miellyttääkseni, että mä menen sinne hoitoon. Mun ajatus oli se, että mä oon siellä hoidossa sen 4 viikkoa ja näytän mun vanhemmille, että mulla ei ole mitään ongelmaa ja palaan sitten sen jälkeen takaisin Jenkkeihin jatkaa mun elämääni. Mä en kuitenkaan ehtinyt olemaan siellä hoidossa kuin 2 viikkoa, kun mä jäin kiinni päihteiden käytöstä. Et ees sitä 1 kuukautta mä en ollut pystynyt olemaan selvinpäin, vaan saman tien mä olin sinne hoitolaitokseenkin alkanut salakuljettaa päihteitä. Ja koska mulla ei ollut itselläni mitään halua oikeasti raitistua, niin se mun hoitoni keskeytettiin. Ja ton jälkeen mun vanhemmat sitten aika pian joutui tekemään sen vaikean päätöksen, että koska mä en suostunut ottaa apua vastaan, niin he ei myöskään halunnut enää mahdollistaa sitä mun päihteiden käyttöä. Ja käytännössä se tarkoitti sitä, että mä jäin siinä kohtaa aika lailla yksin. Mä olin tietenkin ihan älyttömän vihanen. Mä olin sitä mieltä, että mun vanhemmat oli pilannut mun elämän. Et heidän takiaan mä olin menettänyt mun opiskelupaikan, kodin ja parisuhteen. Et se oli heidän syytään, että mun elämästä oli tullut niin sietämätöntä, että mun oli kerta kaikkiaan pakko käyttää. Vasta jälkikäteen mä ymmärsin, että ei mun vanhemmat tehnyt sitä päätöstä sen takia, että he ei olisi mua rakastanut, vaan sen takia, että he rakasti. Et siinä kohtaa, kun mä en suostunut ottaan mitään apua vastaan siihen mun riippuvuuteen, niin ainoa apu, mitä mun vanhemmat pystyi enää mulle antaan, oli se irtipäästäminen. Ja loppujen lopuksi se, että mun käyttäytymisellä oli niitä seurauksia, että mä jäin yksin, niin edes auttoi sitä, että jossain kohtaa vuotta myöhemmin se mun halu ottaa apua vastaan lopulta heräs. Tietenkin siinä oli paljon myös tuuriikin pelissä ja ihan yhtä hyvin olisi kyllä voinut käydä toisinkin. Et se viimeinen vuosi, kun mä oon käyttänyt päihteitä, niin se oli oikeastaan ihan vaan yhtä syöksykierrettä. Mä elin sen vuoden pääosin kodittomana. Nukuin jossain rappukäytävissä, narkkikämpissä, yleisissä vessoissa, ellen sitten ollut putkassa tai sairaalassa. Et sekin oli ihan tyypillistä, että mä saatoin herätä jopa 3:nakin päivänä viikossa ensiavusta ja parina päivänä löytää itteni putkasta. Et se elämä, mitä mä silloin elin, niin ei se kyllä ollut enää mitenkään ihmisarvosta elämää. Et ihan semmoiset perusasiat, kuten vaikka suihkussa käynti tai säännöllinen syöminen ja nukkuminen, niin ne menetti ihan täysin merkityksensä. Et en mä jaksanut enää olla kiinnostunut siitä, että milloin mä olin syönyt viimeksi tai milloin mä olin käynyt suihkussa. Siinä vuoden aikana oli tietysti jotain hoitoyrityksiäkin, että aina silloin tällöin, kun mä olin oikein tosi huonossa kunnossa, niin mä yleensä päädyin jonkin käänteen kautta joko katkaisuasemalle tai psykiatriseen sairaalaan. Mutta ei niistä oikein koskaan tullut mitään, että ei mulla ollut mitään oikeaa motivaatiota raitistua ja aina mä päädyin sitten loppujen lopuksi siihen samaan pisteeseen kuin aikaisemminkin.
Ja se, mikä ehkä on kaikkein käsittämättömintä, niin vielä siinäkin kohtaa, kun mä olin menettänyt käytännössä ihan kaiken, niin edelleen mä olin sitä mieltä, että mulla ei ole päihteiden käytön kanssa mitään ongelmaa. Mä ajattelin, että mulle oli käynyt elämässä vaan ihan sairaan huono tuuri. Että mun ympärille oli sattunut jostain syystä tosi vaikeita läheisiä, pikkumainen poikaystävä ja poliisikin oli ihan kiusallaan jatkuvasti mun kimpussa. Mä olin täysin vakuuttunut siitä, että sitten kun mä vaan saan ne ulkoiset puitteet mun elämässä kuntoon, että sitten kun mä vaan saan sen asunnon tai mä saan sen opiskelupaikan tai paremman parisuhteen, niin kyllä mä sitten saan myös sen päihteiden käytön hallintaa. Jostain syystä mun tarvi mennä ihan pohjalle ennen kuin mä pystyin myöntämään sen, että mä tarviin apua. Et vasta oikeastaan silloin, kun mä olin jo siinä pisteessä, että mulla ei ollut enää mitään muuta vaihtoehtoa, niin silloin vasta mä olin valmis nostamaan kädet pystyyn. Ja ne viimeiset viikot, kun mä oon käyttänyt päihteitä, niin ne on ollut varmaan mun elämäni kaikkein ahdistavinta aikaa. Mä asuin silloin Tampereella. Mulla oli semmoinen vuokra-asunto, joka oli käytännössä ihan narkkikämppä. Että siellä kulki sitä porukkaa edestakaisin sisään ja ulos, joko käyttämässä itse jotain, hakemassa jotain tai sitten tuomassa mulle lisää päihteitä. Et se oli tosi kaukana siitä, millaisena mä esimerkiksi kodin nykyään ymmärrän. Mutta tuossa kohtaa mä olin jo fyysisesti ja psyykkisesti niin huonossa kunnossa, että mä en kerta kaikkiaan pystynyt lähteä sieltä asunnosta yhtään mihinkään. Et ne viimeiset viikot mä pääosin vaan makasin siellä asunnossa sellaisella yhdellä paskasella patjalla aivan jäätävissä pelkotiloissa. Ja oikeastaan ainoa syy, minkä takia mä välillä nousin ylös, oli se, että mä vedin lisää päihteitä. Ja siltikin, vaikka mä olin jatkuvasti koko ajan ihan pääsekasin, niin silti musta tuntui siltä, että mikään niistä päihteistä ei enää edes vienyt sitä mun pahaa oloa pois. Ja tolloin mä muistan oikeastaan ensimmäistä kertaa ajatelleeni, että nyt mä en jaksa enää. Että nyt mä olisin valmis tekemään ihan mitä tahansa, että mun ei tarvis enää elää tätä elämää. Mulla kävi sitten siinä mielessä ihan älyttömän hyvä tuuri, että kun mä olin ollut sen muutama viikko siellä mun asunnossa, niin mun isäni tuli sinne sattumalta käymään. Et jostain syystä mun isälle oli kuulemma tullut semmoinen tunne, että hänen on pakko tulla tsekkaamaan, että missä kunnossa mä oon ja onko mä edes ylipäätään enää hengissä. Ja mä muistan sen hetken, kun mun ovikello soi, mä menin avaamaan ja siellä oven takana oli mun isä. Mä olin niin helpottunut, että mä aloin vaan saman tien itkeä. Ja ainoa asia, mikä mä sain suustani, oli vaan se, että mä hoin, että mä en jaksa enää, että voiko sä auttaa mua, että mä en jaksa enää. Ja mun isäni onneksi näki, että sillä kertaa mä olin ihan tosissani, että se mun hätäni oli ihan aitoa. Ja niinpä se sitten sanoi saman tien, että pakkaa tavarat, niin lähdetään täältä. Ja jo sinä samana päivänä sen jälkeen mun vanhemmat alkoi sitten selvittämään, että voisiko mua saada vielä jonnekin hoitoa. Et ensin ne tietenkin soitti Tampereen kuntaan sinne, missä mulla oli hoitokontakti, ja kysyi maksusitoumusta. Tampereella kuitenkin tilanne oli semmoinen, että sieltä sanottiin ihan suoraan, että ei ole mitään mahdollisuutta päästä edes katkolle ennen joulua, että jonot on niin pitkiä. Ja tolloin elettiin siis marraskuun loppua. Onneksi mun vanhemmat sitten päätti, että he auttaa mua vielä tämän kerran ja maksaa mulle hoidon yksityisessä hoitolaitoksessa. Ja niinpä mä sitten pääsin jo seuraavana aamuna lähteen sinne hoitoon. Ja siitä oikeastaan alkoi mun toipuminen ja myös mun läheisten toipuminen. Alkuun siellä hoidossa ihan niiden ensimmäisten parin viikon tavoitteena oli vaan se, että saatiin se mun päihdekierre katkaistua. Et vasta sen jälkeen, kun oltiin saatu ajettua kaikki ne päihdyttävät lääkkeet alas, niin alkoi se varsinainen kuntouttava hoito. Ja se hoito oli pääosin vertaistukeen perustuvaa,
Ja siellä hoitolaitoksessa myös niillä ohjaajilla oli oma kokemus päihderiippuvuudesta toipumisesta. Eli he pystyivät myös sen oman kokemuksensa kautta valottamaan sitä, että mistä siinä toipumisessa oikein oli kysymys. Mun suurin pelko siinä alkuvaiheessa oli, että mitä jos mä oon vaan oikeasti näin paskatyyppi? Et kun mä mietin sitä, että mitä mä olin niiden viimeisten vuosien aikana tehnyt, että miten mä olin kohdellut mun läheisiä ja myös itteenikin, niin mä pelkäsin, että mä olin just sellainen ihminen, minkälaisia tekoja mä olin tehnyt. Et ehkä musta ei vaan ollut jäljellä enää yhtään mitään hyvää. Onneksi aika pian siellä hoidossa ollessa mä aloin ymmärtää, että kyse ei ollut siitä. Että en mä ollut mitenkään erityisen paha tai huono ihminen, vaan että mä olin sairas. Ja se, miten mä olin toiminut, johtui siitä mun sairaudesta, siitä päihderiippuvuudesta. Että se oli muuttanut mun persoonaani sillä tavalla, että musta oli tullut ihan eri ihminen kuin mitä mä oon silloin, kun mä voin hyvin ja oon terve. Ja kun mä tämän asian ymmärsin, niin se valtava häpeä ja syyllisyys, mikä mulla jatkuvasti oli, alkoi väistyä. Mä aloin pikkuhiljaa näkeen, että ei ne ongelmat, mitä mun elämässä oli, niin ei ne johtunut siitä, että mulla oli jotenkin poikkeuksellisen vaikeat läheiset tai pikkumainen poikaystävä, vaan että kyllä ne oli niitä mun riippuvuuden seurauksia. Ja jos mä halusin päästä pois siitä helvetistä, missä mä olin elänyt, niin mun oli pakko kohdata ja käsitellä ne asiat, mitä oli tapahtunut. Ja mun kohdalla se alkoi ihan konkreettisesti siitä, kun mä istuin siellä hoitolaitoksessa vertaistukiryhmässä ja ensimmäistä kertaa esittelin itteni sanomalla, että mä oon Reeta ja mä oon päihderiippuvainen. Et sillä hetkellä mä ensimmäistä kertaa myönsin sen, että mä en selviä siitä yksin. Eikä mun tarviikkaa onneksi. Et sen takia siinä oli ympärillä niitä muita ihmisiä, jotka oli käynyt läpi sen ihan saman. Ja siinä raitistumisessa, ja toki sen jälkeenkin, niin se vertaistuki on ollut mulle ihan korvaamattoman tärkeässä roolissa. Et kun näki niitä, jotka oli jo vähän pidemmällä siinä toipumisessa, ja näki, että kuinka hyvin ne näytti voiva itsensä kanssa, niin itselläkin alkoi pikkuhiljaa herää toivo siitä, että voisikohan toi olla mullekin mahdollista. Ja mitä enemmän kuuntelija pystyi samaistumaan niihin muiden kokemuksiin ja myös uskalsi puhua niistä omista kokemuksista ja tunteistaan, niin sitä parempi ja helpompi mun oli olla. Pikkuhiljaa se pakonomainen tarve käyttää päihteitä alkoi myös väistyä. Mä aloin erottamaan sitä, että mikä oli sitä sairasta käyttäytymistä ja sitä sairautta, ja mikä taas sitten oli mua itteeni, niitä mun terveitä arvoja ja tervettä ajatteluani. Ehkä pysäyttävin hetki siellä hoidossa oli kuitenkin se, kun mun perhe tuli sinne yksi viikonloppu käymään. Ja se tapaaminen oli järjestetty niin, että mun perheenjäsenet sai yksi kerrallaan istua tuolille mun eteeni ja kertoo mulle, että miltä se mun päihteiden käyttö oli heistä tuntunut. Ja mä muistan sen, kun mun äitini istui ensimmäisenä siihen tuoliin. Ja mä näin jo heti sen ilmeestä, että nyt on tulossa tosi kovaa tekstiä. Että mä en ole varmaan ikinä nähnyt mun äitiini niin vihasena. Se ei ensin edes saanut sanottua mitään, että se vaan istui hiljaa siinä tuolissa ja se puristi oikein niin kuin rystyset valkoisena niitä tuolin käsinojia. Ja lopulta se sai sitten vaan sanottua, että hän on vaan niin toivonut, että tämä helvetti loppuisi. Että vaikka se sitten tarkoittaisi sitä, että sä kuolisit, että kunhan vaan tämä helvetti meiltä loppuisi. Ja se oli oikeastaan se hetki, jolloin mä tajusin, että miten paljon mä olin oikeasti satuttanut mun läheisiä. Et siihen saakka mä olin oikeasti kuvitellut, että se mun päihteiden käyttö ei ollut juurikaan vaikuttanut mun vanhempiin. Et eihän me oltu juurikaan oltu enää sen viimeisen vuoden aikana edes tekemisissä. Mut sillä hetkellä mä tajusin, että ei ollut mennyt päivääkään, etteikö mun vanhemmat
olisi miettinyt sitä, että missähän mä oon, tai että onkohan mä ylipäätään edes hengissä. Ja voi olla, että mä oon tässä asiassa vähän jyrkkä, mutta mun mielestäni se on ihan paskapuhetta sanoa, että päihteiden käyttö on jokaisen oma asia. Et varsinkin siinä kohtaa, kun kyse on päihderiippuvuudesta, niin se päihteiden käyttö ei ole koskaan henkilön oma asia, vaan se vaikuttaa kyllä aina myös läheisiin. Ja sen takia on myös tärkeää mun mielestä, että myös läheisetkin saa sitä hoitoa. Ei sen takia, että he vois olla siinä päihderiippuvaisen rinnalla ja tukena, vaan ihan itsensä takia ja riippumatta siitä, että raitistuuko se päihderiippuvainen vai ei. Se ensimmäinen puoli vuotta sen hoidon jälkeen, niin mä keskityin oikeastaan ihan pelkästään vaan siihen toipumiseen. Et mun ainoa tavoite oli, että mä käyn viikoittain vertaistukiryhmässä ja opettelen kohtaamaan ja sanottamaan niitä tunteita ilman päihteitä. Puhuu rehellisesti siitä, miltä musta tuntuu ja käsittelee niitä asioita. Ja se olikin oikeastaan tosi hyvä ratkaisu loppujen lopuksi, koska se toipuminen itsessään, että vaikka se oli tosi hienoakin aikaa, niin kyllä se oli ihan monella tapaa koko päivä työtä. Että monet asiat joutui ikään kuin opetteleen vähän niin kuin uudelleen. Mä muistan, että ne oli tosi jännittäviäkin hetkiä, kun ensimmäistä kertaa kävi esimerkiksi kaupassa sillain, että ei tarvinnut pelätä sitä, että lähteekö vartija perään. Tai ihan vaan semmoiset niin kuin arkisetkin asiat kuin vaikka siivoaminen. Että enhän mä ollut vuosiin tehnyt oikeastaan yhtään mitään niin, että mä en ollut kännissä tai aineissa. Se, mikä vei ehkä kaikkein eniten aikaa, oli se läheisten luottamuksen palautuminen. Että siihen ei mitkään pelkät puheet enää vaan riittänyt. Et silloin juovaan ja käyttävään aikaan mä olin lupaillut ja pyydellyt anteeksi niin paljon, että ne sanat oli täysin menettänyt merkityksensä. Ja oikeastaan ainoa tapa, millä mä pystyin hyvittämään sen mun käytöksen mun läheisille, niin oli se, että mä pysyin raittiina ja otin vastuun siitä mun toipumisestani. Ja mä muistan sen hetken, kun mä olin ollut suunnilleen vuoden verran raittiina ja mä olin käymässä meidän äitin luona. Ja siihen saakka mun äidillä oli aina ollut tapana, että jos se jättää mut yksin sinne sen asuntoon, että se lähtee käymään jossain, niin se pistää aina ne viinipullot pois näkyvistä. Mut siinä kohtaa, kun mun äiti sit lähti yksi kerta käymään jossain ja jätti mut sinne yksin, ja mä huomasin, että se oli jättänytkin ne viinipullot siihen pöydälle keittiöön, niin silloin mä tiesin, että se luottamus oli palautunut. Se, mikä ehkä on ollut kaikkein yllättävintä raittiudessa, niin on ehkä se, että miten helppoa se on. Että vaikka raitistuminen itsessään, niin se oli aika työlästä ja ehkä paikoin niin kuin epämukavaakin, niin kuitenkin raittius on ollut mulle pääosin tosi helppoa. Ja nykyään, kun mä oon ollut nyt noin 7 vuotta raittiina, niin mun elämä on aika tavallista, että siihen kuuluu opiskelua, harrastuksia, perheen kanssa ajan viettämistä. Päihderiippuvuus ei nykyään juurikaan vaikuta mun arkeeni, että koska mä oon käsitellyt ne asiat, mitä on tapahtunut, ja ne ei enää sillä tavalla aiheuta mulle mitään ahdistusta tai häpeetä. Se, missä päihderiippuvuus näkyy ehkä eniten mun elämässä, on se, että mä en käytä päihteitä. Ja päihteeksi mä luettelen itse alkoholin, huumeet, päihdyttävät lääkkeet. Ja usein sitä onkin multa sitten kysytty, että miten mä suhtaudun siihen, jos mä meen vaikka tilaisuuteen, missä tarjotaan alkoholia. Tai jos kaveriporukassa joku haluaa ottaa lasillisen viiniä, niin miltä se musta tuntuu. Niin suoraan sanottuna, niin ei kyllä kauheasti yhtään miltään. Et mun suhteeni päihteisiin on nykypäivänä varsin neutraali. Et sitä voisi ehkä parhaiten verrata siihen, että jos jollakulla on vaikkapa ruoka-aineallergia, että miten se sitten suhtautuu siihen, että jos muut ihmiset ympärillä syö sitä ruokaa, mille itse on allerginen, niin ei varmaan kauheasti yhtään mitenkään. Että toisin sanoen se tarve käyttää päihteitä on
mulla onneksi toipumisen myötä käytännössä kokonaan poistunut. Ja se, mitä sen tarpeen tilalle on oikeastaan tullut, niin on vapaus. Et se vapaus on jotain, mitä mä aikaisemmin koitin aina löytää sieltä päihteistä. Ja kuvittelin varmaan ehkä hetkittäin kokeneenikin sitä vapautta. Mutta enhän mä tosiasiassa ole ollut koskaan niin nurkkaan ahdistettuna ja kokenut niin vähän vapautta kuin mitä silloin, kun mä käytin päihteitä. Mulle vapaus nykyään tarkoittaa sitä, että mä pystyn elämään omien arvojeni mukaista elämää. Mä pystyn tekemään tietoisia valintoja. Mä pystyn ottaa vastuuta ja olemaan taas läsnä mun läheisille. Ja se on oikeastaan se paras asia, mitä mä oon saanut toipumisen myötä takaisin. Se vapaus. Ja oikeastaan se, että mä oon itse saanut mun elämäni takaisin toipumisen myötä, on paljolti syynä siihen, että minkä takia mä oon halunnut puhua näistä asioista avoimesti. Että mä toivon, että mäkin voin omalta osaltani antaa toivoa siinä, että tästä sairaudesta on oikeasti mahdollista toipua. Että vaikka päihderiippuvuus on tosi ruma ja julma sairaus, niin onneksi toipuminen on mahdollista. Jos tämän videon aikana heräsi jotain kysymyksiä, ajatuksia, kritiikkiä, niin käy ihmeessä jättämässä viesti kommenttikenttään, niin mä koitan sitten niihin jollain aikaviiveellä vastailla. Samoin myös, jos sulla on jotain ehdotuksia liittyen tulevien videoiden aiheisiin, niin mielelläni otan niitäkin myös vastaan. Mutta tosiaan tässä kohtaa kiitoksia katsomisesta ja nähdään!